niin, moikka kaikki. Hei, tässä on Rautatievideot Suomi. Ollaan saavuttu tänne Kolhoon. Tää on yksi vanhimmista asemista tällä radalla. Tuossa kyltissä aseman seinässä itse asiassa kerrotaan, että tää asema on ollut inspiraationa tuolla Juhani Ahon Lapinlahden asemalle tuosta Rautatiekirjasta. Elikkä ihan mielenkiintoinen asema siinä mielessä kyseessä. Kuvattiin tuosta eka juna nyt tyhjä rapu Haapamäelle ja sitten lähdetään katsomaan mitä muuta täällä ratassa liikkuu. Aika vankkapainotteista on, eli taajamajuni on paljon, mutta eiköhän tästä vielä mukava päivä kehkeydy, aurinko paistaa. Sitten alkuillasta on tiedossa myöskin vähän spesiaalimpaa junaa, niin näette sitten kun seuraatte videoa pidemmälle, että mitä on tulossa, mutta tervetuloa videon pariin ja toivottavasti tykkäät, niin laita myöskin kanava seurantaa. Se on moi! Haapamäki, Pihlajavesi,